Erittäin loistavaa päivää kaikille. Tänään ollaan lähdössä viettämään pilikkipäivää tuonne Suomussalmen ylivuokkiin ja ajellaan ekana tuonne Taivaanlamme rantaan parkkipaikalle ja lähdetään sieltä hiihtelemään kankaiden yli kohti kevätin lampea. Kyseessä on lampi, jossa ei ole aikaisemmin käyty, mutta huhut kertoo, että 3-400 rammasta ahventa pitäisi kyseisestä lammesta löytyä. Mutta eipä siinä, niin auto on pakattu, niin lähdetään ajelemaan kohti Taivaanlampea ylivuokkiin. No niin, lammelle päästy ja pikkusen hiasti tuota mennoa tuo plussakeli, että tarttui tuohon suksiin tuo lumi, mutta ei anneta sen häiritä tätä päivää. Tosiaan lammella parikymmentä senttiä jään päällä lunta ja tässä mistä hiihti alas, niin tuommoinen männikkö jyrkkä kangas on, että todennäköisesti siinä voisi olla semmonen syvempi ranta, niin lähdetään tähän kokeilemaan semmonen parikymmentä reikkaa alakkuun ja sitten tuossa on tuommoista kortteikkoa rannassa, niin tehdään siihen, että jos se ahve on tullut vähän matalempaa, niin tehdään vähän syvempää ja matalempaa aluksi noita reikkejä. Ja sitten jos ei ala näyttämään, että ei kuulu mitään, niin mennään tuonne toisella puolella lampeaan tuommoinen lähtevä tai tuleva puro, niin se mennään tuonne isompaan järveen, niin käydään sieltä kopasemassa sitten. Mutta aletetaan hörskyttelemään reikkiä, niin katsotaan mitä alkaa tapahtumaan. Aletaan aloittelemaan tätä pilikkihommaa nyt seuraavaksi. Tässä on tosiaan nyt kymmenkunta reikkää tehty ja vesi näyttää kohtuullisen kirkkaalta. Ja reilu pari metriä on tässä vettä. Olisiko semmonen 2-30 metriä tuohon rantaan. Niin voisi olla ihan makimolleen tälleen. Laitettiin tuota tapsipilikki alakkuun, millä ennenkin satui hyvin kallaa tuommoinen vihertävää mormuska. Ja pystypiliikki. Tuossa joku kala näkyy pohjassa olevankin, niin katsotaanpa, onko sillä ottihalukkuutta. Niin. Tosiaan ensimmäisiä tämmöisiä oikein lupsakoita kevätpäiviä, että ei ole hirveästi tuuleja ja aurinko paistaa, niin tarkenee ilma kauheita vaatevarustusta tällä jäällä. Eiköhän pikkuhiljaa ruveta tähän pilikkihommaan nyt satsaamaan taas tälle keväälle, niin tarkennakin täällä jäällä. Mutta katsotaan tosiaan iltasyönnille tultu, että kello alkaa olla siihen puolen päivän seottuun, niin kalastetaan mahdollisimman tehokkaasti tämä päivä, niin ei olla reijällä aina pitkään, niin yritetään ehtiä sitä kallaa. Odotellaan, niin ruvetaan käymään näitä reikiä tässä pikkuhiljaa läpi, niin eiköhän se tästä pikkuhiljaa kala löydy. No niin, nyt tultiin tää vähän syvemmälle reijälle. Tässä on jo 2,5 metriä vettä. Ei tuo ainakaan tästä kohdasta mikään niinku kauhean syvä oo. En tiedä, tulla sitten edempänä, siellä on vielä jyrkimmät nuo reunat rannosta, niin saattaa olla vähän enemmän vettä, vaan kyllä mä uskon, että tämä riittäisi ihan hyvästi paremmallekin ahvenelle. Monestikin tälle keväällä, niin kun mennään vielä vähän eteenpäin tuonne huhtikuun puolelle, niin saattaa syödä tuosta ihan rannastakin. Kokkaan aluksi tästä ainakin. Monesti kun tälle lammelle tulee ihan tuntemattoman paikkaan, niin ei kannata ihan tuohon rantatörmään tehdä reikkiä. En tiedä minkälainen kivikko siellä on vastassa, niin loppuu reijänteko melko lyhyen, kun saattaa siihen. Niin parempi ottaa vähän niin kuin varman päälle tälle aluksi.
käytiin noin ensimmäiset 10 reikää tuosta läpi ja ei ollut kuin tuossa ensimmäisellä reijällä tosiaan vähän aikaa se kala ja muuten ihan tyhjiä. Se oli siitä 2,5 tuonne 1,5 metriä aikana tuo syvyys ja nyt ajattelin tehdä silleen, kun niin hiljaista oli, niin lähdettiin tuonne eteenpäin. Tuolla on tuota jyrkemmät reunat tuossa rannassa ja toivottavasti vähän syvempään, niin lähdetään pommittamaan tuota rantaa pitkin ja katsotaan löytyisikö sieltä yhtä enempää kallaa. Niin uskon, että tälle iltapuolesta pitäisi kuitenkin kala sen verran liikkua, että jonkun kala saataisiin ainakin luottamme näkyville, niin lähdetään katselemaan. Pyöräytettiin 50 reikää tuohon rannan suuntaisesti semmoisen mukavan näköiseen jannaan ja oletettavasti semmoinen 2 metriä plus on vettä. Ja sitten ei ole käyty vielä tänään läpi noita pilikkejä, mitä tänään uitetaan. Ja oletusarvo on se, että tapsipilikkeellä tulee kallaan, niin uitetaan niitä alakkuun. Ja jos näet, että kala on rantula päällä eikä ala napsi niihin, niin otetta sitten ihan perus morri käyttöön. Elikkä meillä on aika paljon tuttuja pilikkejä tässä esillä, mitä on aikaisemmilla videolla käytetty. Rapalan vapaa, hyvä 20 sentin tapsi tähän ja sitten meillä on tämmönen vähän erilainen, minä tämän kärkiosan tähän vaihon umpikelavavaasta, niin tehtiin tuommoinen vähän pitempi versio. Kokeillaan sitten, että onko se parempi vai huonompi. Se on vähän löysempi, mitä tuo vakio, niin 5 senttiä lisää pituutta. Ja siinä on tuommoinen valion pilikki ja sitten tuommoinen musta siipikirppu tuossa sitten nokaassa. Ja sitten tässä toisessa on tämmönen perus leijapilikki, en nyt muista tätä malleja ja merkkiä, mutta sitten on tämmönen perus Wolframi keltainen mormuska täällä sitten päässä. Mahdollisimman pientä morrea, mutta kuitenkin lujalla koukulla on sitten ihan pienestä ahvenesta ja isommastakaan sitten oikein. Mutta eipä siinä, niin lähdetään kokeilemaan, että sattuuko sitä kallaa siivon päähän, ettei me ihan höpöttämisikin tämä päivä, niin jatketaan. No niin, ensimmäiselle reijälle tosiaan tultiin. Syöpästiin tuossa vähän välipallaa ja että jaksaa. Ja tässä on just se 2,5 metriä vettä, niin voisi olettaa, että tästä voisi isompaa ahventa löytyä. Tosiaan en ole itse tässä ennen käynyt kalalla, mutta tässä tuttu on käynyt ja se oli saanut semmosia 300-400 ahvenia joskus kesällä, niin saa nähdä miten ranttu tämä on sitten talvella ja uskon, että mitä kevyemmäksi tullaan ja tuo lumitusta jäältä lähtee, niin perinteisesti se kala-aktiivisuus vaan paranee sen myötä. Mutta katsotaan. Tänne ehkä tärkeintäkin tämmönen vähän niin kuin kevätkauden avaus ja oikein makiasta ilmasta nauttiminen, niin että kalat on sitten vaan plussa. Että yritetään kuitenkin tolokusti, ettei ihan me ulkoiluhommiksi pelkästään. Alkaa tuo lammen pää pikkuhiljaa häämöttää. Käyvä ainakin tuossa päässä kääntymässä, niin katsotaan paljon siellä vettä. Ja ollut kyllä tosi heikko. Ei olisi uskonut, että ei mitään näe. Tässäkään ei ole kuin se 1,5 metriä vettä. Saattaa olla, että tänään tuo purosuuja pitestamata. Mennään tuo aikani äkkiä. Että ei koko lamppuja kerkki kierrittää. Pitää sitten kesällä vaikka käydä kahtelemassa. Veikka, että se on aika matala kyllä sieltä. Tuommoiset matalat suorannat tuossa ympärillä, niin ei mahan metriä enempää kyllä olla vettä siinä. Hei, se on kiinni. Katohan. Lähän mitta. Ensimmäinen kala tälle päivä. Tätä vuotta. Ei se kuule huonosti.
Sehän on voit 10 rammanen ahve. Päivä pelastettu. Ei nyt tämä reissu ilman kallaa. Ja tämä video ennen kaikkea. Laita tähän takaisin. Ei kiusata enempää. Joo, tähän tosiaan tehtiin reikä tähän vähän rannemmaksi ja tässä on sama 1,5 metriä vettä, vaan tässä tuli jotain ihme ötökkä mitä on ollut muillakin lampilla, missä on käynyt kalalla, niin en tiedä mikä tuo on tuo hyönteinen, mutta melko reippalaisesti näkyy olevan tuossa. Vois kuvitella, että se kaloja voisi olla lähistöllä, jos ei noita syöpi, niin. Tämä saa olla viimeinen reikä tähän päähän ja tässä ei ole tosiaan kuin se reilu metri vettä enää. Että tässä on kalaa pohjassa kyllä, että saadaan vaan tarttumaan, niin sitten oikein hyvä. Tietenkin jos haluaisi käyttää ihan tämän koko päivän tehokkaasti, niin tekisi vaan reikkiä, kiertäisi koko lammen ja sitten kun alkaa napsumaan jostain kohdasta, niin sitten vaan siihen pommittaa enempäsä reikkiä. Ahven kyllä yleensä silleen on, että se ei säikunnu sitä reikkistä, että monesti kiva houkuttelee lisää. Ja sitten nykyaikana kun on noita porakonekairoja ja tai vaikka kovakuntoinen mieskin niin, tai nainen, niin ei se kun tekee reikkiä. Jos tekee sillä lailla, että yhden reijän tekee ja siinä puoli tuntia oottelua, niin ainakin oma kokemus on se, että harvoin se ahve niin paljon liikkuu, että se reppu täyttyy sillä tavalla, että se on vähän niin kuin kilivopi liikinnässä, niin sitä kallaa täytyy kyllä ehtiä sitä ottavaa kallaa. Se on vaan oma näkemys. Se on eri asia, onko se oikea, mutta minä ainakin itse uskon. Mutta ei. Mennäänpä takaisin tuonne lähtöpisteeseen ja kokeillaan sitten tuolta vähän vielä syvempää. Ja jos ei sieltä napsu ollenkaan, niin sitten me ollaan valmiita tältä päivältä ja lähdetään makkaran paistamaan. Tässä pari reikää hörskäytin tähän toiselle puolelle lampea. Aluksi puhui vähän, että todennäköisesti matala on, kun niillä loivat penkat tuossa, mutta itse asiassa tässä on syvempi kuin tuolla toisella puolella, että tästä käy semmoinen 3-40 metriä rantaa ja 3 metriä vettä, että saattaa pian olla, että oltiin väärällä puolella lampea tämä päivä, mutta pitää käydä tuossa kesällä tai jopa keväällä uusi reissu tänne ja katsotaan sitten uudella innolla, että onko täällä oikeasti minkälaista kallaa. Mutta aletaan kalastusosioita pikkuhiljaa lopettelemaan ja laitetaan kimpsut ja kampsut kasaan ja lähdetään tuonne Taivanlammen kottaa kohti hiihtelemään ja paistellaan siellä sitten makkarat ja loppukaneetit siellä sitten. Kodalla on käyty ja makkarat on paistettu ja siellä ei se enempää kuvattukaan, oli sen verran hämärää, että ei oikeastaan mitään selvä ole saanutkaan. Tämä päivä oli tämmönen retkeilypainotteinen reissu ja yritettiin jatkossa panostaa näihin kalasaalliseen enemmän, niin on mukavampi sitten niitäkin kahtaa. Mutta jos kuitenkin tykkäsit videosta, niin pannahan peukkoa ylöspäin ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laitahan tilaukseen, niin yritetään panostaa näihin videoihin jatkossakin. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin palataan asiaan ensi videon parissa. Se on moro!